nimittäin Brady. Todellakin. Brady on ihan, mun mielestä toi oli hyvä sanavalinta, veteraani Suomi-rapis. Brady on ehkä pitkään ollut semmonen monelle nukkuva räppäri, et Bradyhän se on tehnyt Cheekin kanssa. Kuinka moni teistä digaa Cheekistä? No niin, saa vähän ääntä ulos. Otetaanko uusis? Kuinka moni teistä digaa Cheekistä? Hyvä Cheek. Okei. Mutta tosiaan Brady on siis toiminut Fifth Elementin, eli 10 vuotta sitten Fifth Elementin ajoista alkaen on toiminut Cheekin taustajoukossa, Cheekin friendinä, Cheekin tuplaajana ja Cheekin kanssa ja TSN kanssa Herrasmiesliiga-bändissä. Mutta, no niin, annetaan Herrasmiesliigalle vielä pienet aplodit. Meillä on tänään 1/3 Herrasmiesliigaa, mutta siitä se lähtee vaan sen paremmin menemään eteenpäin, koska tää on ehkä se kaikkein maukkain pala Herrasmiesliigasta. Kyllä. Mut todellakin, se on pitkään ollut nukkuva räppäri ja käynyt muitten levyillä, mut nyt ihan just vastikään se on tehnyt oman levyn. Ja mä digaan tästä levystä, Et se on tavallaan vähän semmoista niinku aikuisempaa räppiä. Haluatko vähän avaa, että mitä toi aikuisempaa räppiä tarkoittaa? No se aikuisempaa räppiä tarkoittaa sitä, että se levyhän on täynnä hyviä, niinku siellä on pari semmoista aika kovaa rallia, niinku semmonen biisi kuin Mä tarjoon. Mä tarjoon? Kuka on kuullut Mä tarjoon? Okei, testataan. Kun mä sanon Mä tarjoon, niin te sanotte Brady. Okei. Mä tarjoon! Mä tarjoon! Mä tarjoon! Okei, te tunnette sen biisin, mut sen lisäksi, että siellä on näitä ihan sairaan hyviä hittirallibiisejä, mitten tahtiin vaan jaksaa tanssia eteenpäin. Niin esimerkiksi se levyn avausbiisi Lentoon on oikein semmoista niinku sydäntä koskettavaa, elämää läpiluotaavaa musaa, missä pääsee vähän miettimään sitä, että millaista se elämä sit on siellä tien päällä. Todellakin. No, nyt kun meillä on näin upea artisti kerrankin täällä Porvoossa, niin musta tuntuu, että meidän pitäisi spiikata se tänne sisään niin kuin ihan sen arvolle sopivalla tavalla. Arvaappa, mikä se voisi olla. Täh? Miten jos jäbä vetäisi sen freestyle-räpillä tänne sisään? Olisiko okei? Totta kai, okei. Noniin, anna palaa. No, mikä ongelma? Okei, no mulla on yksi ongelma. No mikäs tällä kertaa? No mä en uskalla räppää kenellekään semmoselle, ketä mä en tunne. Oi jumakautta. No, Okei. onks jotain ratkaisua tähän, mitä voidaan tehdä? No on yksi juttu, mitä voidaan tehdä. Et tämmösen on kuullut, että mä oon kuullut esim. Näkökulmaa, käyttänyt tätä, kun niillä on tullut lavakammo. Okay. Niin on semmonen, että jos Elias laskee 1, 2, 3, ja silloin kaikki, joka ikinen yleisöstä huutaa oman nimensä taivaalle, niin ehkä mä siitä vähän rohkaistun. No niin, no jos me saadaan sillä tavalla kassu räppäämään, mitä me kaikki tietenkin halutaan, niin 3 oma nimi. 1, 2, 3. Hauska tutustua. Okei. Ootko valmis? No niin, kyllä jos ei toi jälkeen tunne, niin sitten ei tunne koskaan. No palaa. Okei. Täältä kohta tulee lavalle se jätkä, joka lähtee lentoon. Se on se poika, joka kantaa kortensa kekoon. Se on sitä olla vahvaa teko. Ei voi koskaan mies saada lepoa. Enkä tiedä vaatiko se kestoa vai aivoa. Mutta ei koskaan oo tulossa sitä taukoa. Enkä tiedä tuleeko sitä vaimoakaan. Nyt ois aika saada tää homma loppumaan. Joten Brady, voit sä tulla näyttää miten tää homma oikeesti hoidetaan?
Yhdessä koiden parkkaisiin hengittää ja voi hyvin. Sai jengin varpailee leviää ja soi hyvin. Toivottu lapsen yksinhuoltaja isä. Systeemi pumpaa mun verta, sais kove tuottamaan sitä. Yeah, sä voit kerjaa mut ei, mä en oo vanha isäks. Vain kun kuumillainen kutsuu muota paskan kanta isäks. Toi räppi laateeni kirjoitteli otsikoita. Sä toi demojas mun luukusta. Postipoika, sä et oo sama viiva. Sä et oo samas liigas. Tän alan priima, ne on kaikki munkaan samas firmas. Mä oon kukko, sä vielä lunan kuores. Runannut koko Suomen tukoon, oot sä mukaan juones. Ne syvät rivit, ne tukee poikaa maakunnis. Ja venaa plattaa kun Jeesuksen toista saapumis. Ja mä en herjaa, ei, mä pelkään herraa. Mä kävelen senkaan, tarvis sua sekä velkaa. Mikä menikin Porvoo?